nyt kun ollaan saatu Renault tänne maan tasalle, niin nähdään täällä on nää kattokourukki. On mennyt, no missä se on tossa? Melko haperoksi. Siinä onkin aika tekeminen, että saadaan. Täällä on ihan kova, tää ei heilu yhtään, mutta täällä on sitten vähän eri asia. Kai se täytyy tehdä uusiksi. Koko homma. Siinä oli muistaakseni ilmastointiräppänä. Pelkkä semmonen ritilä. Täällä on tosiaan vähän kans huonoksi mennyttä ja täällä on tämmöstä hiiren syömää reikää. Ja nyt ehkä nähdään paremmin tosiaan täältä sisältäkin, että on se aika haperoa. Mutta ei se mitään. Emme priimaa odotettukaan. Reikiä on paljon. Käydään kattoo tuo, jäikö sinne kärryyn vielä estafetteen, niin kuin oli viimeksi jäänyt. Täällä on nyt kärry. Tällä kertaa ei jäänyt niin paljon estafetteja, mutta hiekkaa on jäänyt tänne. No, on siellä estafettejakin siellä täällä. Hyvä. Nyt mennään nostaa se pukkien päälle, niin päästään katsomaan pohjaa. No niin, olipa siinä aikamoinen touhuaminen, mutta nyt ollaan tukevasti maassa ja nyt päästään, mihin mä ajelen? Nyt päästään katsomaan täältä alapuolelta, että miltäs tää näyttää. Ei täällä kauheasti tilaa ole, mutta katsotaan sen, minkä pystytään. Noin. Täällä on jotain. Tää on ilmeisesti entisajan massaa. Ei ole ihan kaikki lähtenyt. Se sanoikin, että tää on tosi vaikeeta, että se joko sulaa tai sitten siitä kimpoakin toi hiekka pois. Että ei ole saanut millään kaikkia pois, mutta ei se mitään. Tästä on meidän hyvä jatkaa. Ja täällä on tosiaan pientä reikää siellä täällä. Mikähän toi on? En tiedä, mut siinä on semmonen. Täällä on irtonaisia pellinpaloja. No, niitä tulee varmasti. Sieltä täältä. Ja oi hyvänen aika. On se aika seittiä. Mutta mukava yllätys, että runkopalakin täällä on edestä pitkälle taakse ihan hyviä. Pyöräytetään tänne päin. No helmat vois sanoa, että on aika entiset. Siellä ei paljon muuta ole kuin reikää. Mutta ei se mitään, että
Oho, sieltähän putoo paloja. Täällä on. Tässä on joku tämmönen kumitutti, en muista mitä siinä olikin vai oliko siinä mitään. Mutta runkopalakit, niin kuin näkyy, no nyt noi ottaa noin pellinpalat kiinni hihaa, mutta täällä nämä on itse asiassa yllättävän hyviä. Nämähän on vielä ihan täydelliset. Niissä ei ole mitään ongelmaa. Tossa on toi putki, mistä sitten nostetaan tätä autoa sen omalla tunkilla. Niin en välttämättä enää nostaisi ihan tosta. Nyt jäi paita taas kiinni tuohon helmapeltiin. Noin. Täältä. Oho, nyt mä löin kameran tuohon kylkeen. Tossa on se putki. Auton nostokohta. Ei sitä ehkä kansi enää nostaa. Täällä on se pitkä reikä, mikä nähtiin tuolta sisäpuolelta, niin se on siinä ja täällä on taas sitä massaa. Hyvin se on suojannut niinku tän etuosa. Sitten takaosa onkin toi takana tää. Jaha, mikäs täällä on? Katos, täällä on joku. Tuleeko siihen riviliittimiä tuohon? Se on joku sähkösysteemi. En tiedä sanoa. Outoon paikkaan se on kyllä laitettu. No, ei siinä mitään sähköjä mennyt silloinkaan. Ehkä ne on hoksannut jo aiemmin, että se on huono paikka pistää mitään sähköä tänne auton alle. Mutta tosiaan, niin tää on hyvä. Tuolla on tuo paksu runkopalkki on hyvä. Se on itse asiassa loppuun saakka melko hyvä. Sitten tää toisen puolen palkki, niin se on tähän saakka hyvä. Sitten lopussa on pientä reikää. Sitä on paikattukin. Ja täällä on sitten, en tiedä onko täällä ollut joku palkki vai onko se ollut ihan pelti. Mutta se on ainakin huono. Se on tosi huono. Mutta no nyt on housut kiinni. Estafeterre noissa. Nyt, mitäs mä pääsen täältä pois? Sen kun tulee vaan. Noin. Siellä on lokakaares pikkusen töitä ja tossa huomasin, että tätähän on paikkailtu jonkin verran ennenkin. Tää kulma on, se on surullinen. Jaha, puhelinkin soi. Hetki. No niin, tilanteet muuttuu. Mähän sain tänne ihania vieraita. Toinen pönöttää siinä ja toinen meni sinne jo lepäilee. Hyvät tytöt. Homman nimihän on se, että mehän tuotiinkin tänne nyt tää meidän vaunu. Ja tässä, ei mä saan valo. Tätä piti alkaa kattelee, mutta kun vaunu on täällä, niin meillä on täällä nyt tämmönen ongelma, että meidän vessan ovi se on mennyt täältä huonoksi. Sieltä on sarana irronnut ovesta, niin nyt täytyy sitten, ajattelin ottaa oven irti ja katsoa sen kuntoon. Liimata varmaan tonne ja ruuvata uudelleen. Ja kaikkia pikkufiksejä täytyy siihen tehdä. Mutta tähän mä tarvin kyllä molemmat kädet. Pinni tykkää täällä olla kovin. Se pomppii sängyllä ja sohvilla ja pallonkin se on löytänyt. Ja sitten vaan ruvetaan täältä. Mitähän täältä pitäisi irrottaa ensin?
Eikä sen väliä, kun otetaan vaan kaikki saarenat irti. Hup. Mitenkäs tän saa ulos täältä? Tossa se mahtuu kääntää. Oi. Noin, tästä tein tämmösen tukevan työpöydän tähän oviprojektiin. Ja siinä sen ihmeellisempää on muuta kuin nämä onkin ollut aika huonot jo aikaisemmin. Niitä on näköjään vähän liimailtu ja kaikkea, mutta Jassi onkin torksikannoilla noin. Ja täällä on ristipäillä. Tää onkin vähän tämmönen sarjassamme kootut teokset. Mutta ei se mitään, että hitto näillä tee mitään tässä hommassa. Noin. Ehkä me vaihdetaan tänne sitten kaikki ruuvit samanlaisiksi. No niin, nyt en löytänytkään torksia muuta kuin tämmösen setin. Mutta tässä nyt varmaan on oikein kokoinen. Pienin oli oikein. Hyvä. Tää ei ihan oikein uppoo tonne koloon saakka. Siellä vähän kantaan tuolta. No onpas ihmeellinen. Se on tehtaalla jäänyt vähän korkeaksi tuo. Kyllä nämä kaikki on vähän korkeita. Mitä siellä on tapahtunut? Jotenkin se on kovin pehmeä oloinen tuo pohja. Voiko se olla tämmönen pahvinen tää koko ovi? Ei kai. Koitais vähän sitä kairata, jos saatas se sopii sinne paremmin tämä. No nyt se uppoo sinne jo melkein hyvin. No niin, se on täydellinen. Hyvä. Sitten seuraava. Se on hyvä. Noin. Nyt on lukkokappale täällä oven kanssa tasalla. Se on ilmeisesti koko ovi on tuommoista ihme puristettua pahvia tai semmoista materiaalia. Tosi hepposta ja helppo työstää. Mutta nyt tosiaan täällä laittaa liimat tonne, nää tänne. Sillä että ne tulee suht suoraan tosta. Sitten täytyy hakea ruuvit noihin. Ei me noita haluta käyttää enää. Ja sitten päästään tekemään sitä, sen täytyy kuivua sen liiman niin ja ruuvata, niin sitten päästään tekemään sitä karmipuolta. Joo, täällä on, löysin tämmöstä Pattexin puuliimaa. Ajattelin tätä koittaa tuohon laittaa. Ei se ainakaan huonommaksi voi mennä.
kun se alimmainenkin oli jo irti. Sitä en tiedä, onko tää voimissaan vielä. Onhan tää. Joo, hyvä. No ei se kyllä ole voimissaan. Se on jäänyt sinne jumiin. Joo. Haju on kyllä voimakas. Pitäisiköhän tää olla jonkun väristä? No, nyt ei löytynyt muuta kuin hitsauspuikko, mutta katsotaan. Ei kyllä tää on kyllä menetetty peli tämä. Joo, eihän se tuu sieltä. Ei se tuu edes tikulla ulos. Noniin, selvä. Yritys oli hyvä, mutta toteutus vähän heikonlainen. Mulla ei taida olla, onkohan mulla muuta liimaa? Mäskään kattoo. No niin, tekoälyltä kysyin, niin akryylimassa käy kuulemma. Liimaamissa, jos se vaan tulisi täältä ulos. Ei tää nyt oikein tunnu taas lähtemään. No niin. Kokeillaan tähän yhteen. Noin. Oi hyvänen. No niin, katsellaan sitten ensi kerralla, jos toi onnistuu, niin jos tämä onnistuu, niin tehdään loppuihin sitten samalla lailla. Jos ei, niin haetaan uusi puteli liimaa. Mutta ei mitään, seuraavaan kertaan. Morjes!